Moi, siis mä tein tän haul-videon siis nytten. Kun te niin halusitte sen tehdä, niin mä teen sen tänään. Uuden vai semmoisen. Katsokaa. 1 ja 2. Mä ajan nyt vaikka tällä. Siis ne molemmat ei oo sen. Ei niin. 1 on tän. Millä mä nyt ajan on muu. Ja siis katon nyt siis tänään teen sen videon. Millä mä sit lupasin teille siis tehdä, niin mä sitkin teen sen. Koska ei ollut mitään tekemistä. Tehdään sit kun mulla on vähän akku täynnä, niin sit mä aletaankin tehdä se video. Ja sit mä laitan tän videonkin nyt YouTubeen, että sitten saisit tietää, että mä teen videon houareista. Tänään siis jossain, kun me ollaan syöty, akku on täynnä, niin vaikka 69%, niin mä kuvaan samaan aikaan, kun mä ja Kaarel ajetaan. Silkko kanavaa, mä kysyn mikä kanava. Mikä sun kanavas? Ei oo kanava. Mutta on videot. No. Käykää kattoo Häpyn kanssa Grovissa. Se on muutenkin sen kanava. Ei oo. No siellä näkyy mun kanava, nimi ja tälleen. Niin. Joo, niin kannattaa katsoa se. Tää on, ei oo mun. Tuon toisen, mulla on akku täynnä. Onks tää?